Hyvää huomentapäivää Inderesin aamukatsauksen seuraajat. Puhutaan tällä videolla analytikko Joonas Korkiakosken kanssa Nokia-renkaista sijoituskohteena. Pohditaan yhtiön nykyistä toimintaympäristöä. Mitkä asiat ovat sellaisia, että Nokia-renkaat ei yksinkertaisesti voi tehdä niille mitään ja missä yhtiön pitäisi katsoa itseään peiliin? Lopuksi pohditaan myös Nokia-renkaita yritysjärjestelykohteen kannalta. Joonas, aloitetaan Nokian renkaiden ensimmäisestä vuosineljänneksestä. Luvut eivät aiheuttaneet oikeastaan minkäänlaisia riemun kiljahduksia. Mikä meni oikein vihkoon? No joo, se oli tietysti vuoteen lähettäessäkin jo aika lailla tiedossa, että hyvin vaikea vuosi tulee kokonaisuudessa olemaan. Myynnin kanssa tulee olemaan väistämättä haasteita. Siellä oli Keski-Euroopassa korkeat varastotasot. Venäläisen kuluttajan ostovoima oli nakertunut. Mä oon kertonut vuoden aikana aika merkittävästi ja myös siellä oli korkeat varastotasot. Mutta se, mikä tässä raportissa oikeastaan eniten yllätti, oli se, että miten pehmeäksi loppujen lopuksi nuo tulosrivit jäi. Yhtiön kustannusrakenne on tyypillisesti kohtalaisen kiintiä ja sitä kautta, kun volyymit laskee, niin se operatiivinen vipu on aika voimakas, mutta tosiaan sen koko luokka yllätti selvästi. Eli yhtiö ei ole onnistunut kustannuksia sopeuttamaan oikeastaan läheskään siinä suhteessa, mitä se on historiallisesti pystynyt vastaavien volyymilaskujen ympäristössä tekemään. Osittain koronaviruksen seurauksena tai oikeastaan ollut sellainen viimeinen loppusilaus sille, että rengasmarkkina ja automarkkina on ajanut täysillä seinään. Tässä toimintaympäristössä on tosi paljon haasteita, mutta pakko kysyä, Nokia-renkailla ei ole nyt parina viime vuonna mennyt niinkään mairittelevasti, mitä edellisinä vuosina vastaavasti, niin missä asioissa yhtiön pitäisi katsoa itseään peiliin? No, tuo on tietysti hyvin moniulotteinen kysymys. Jos miettii sitä sen tehokkuustason kautta, niin yhtiön tavallaan peruspeli on tällä hetkellä huomattavasti heikompaa, tai ei huomattavasti heikompaa, mutta heikompaa, mitä se on ollut aikaisemmin. Tähän tietysti vaikuttaa se, että yhtiöllä on menossa aika mittavia investointi- ja kehityshankkeita, mikä on automaattisesti vienyt vähän sitä johon fokusta siitä tavallaan peruspelistä tai sitä ihan päivittäisestä operatiivisesta tekemisestä. Tietystikään näitä investointihankkeita ei vielä tässä vaiheessa voi millään muotoa tuomita virheeksi. Toki tämä toimintaympäristö, mikä nyt on, niin ei missään muotoa ole optimaalinen niiden ylösajua ajatellen, mutta kun ne päätökset näistä investoinnista on tehty tavallaan terveessä toimintaympäristössä, niin ei sitä kautta niitä voi tässä vaiheessa vielä virheeksi luokitella. Ja totta kai tämä on myös aiheuttanut sitä, että se kustannusrakenne on pikkusen päässyt kohuamaan ja sitä kautta rönsyilemään. Mutta ehkä siellä olisi voinut semmoisia tiettyjä tehostamistoimia tehdä, mutta se on niin kuin hyvin vaikea sanoa, että niitäkään luokitella ihan puhtaaksi virheeksi vielä tässä vaiheessa. Se on monen tekijän summa, mutta kyllä pääosin ne haasteet tulee nimenomaan niistä tekijöistä, mihin yhtiö ei itse oikeasti pysty vaikuttamaan. Yksi näistä investointeista, joihin viittaa, on tuo Yhdysvaltain investointi, eli siellä investoidaan nyt ensimmäistä kertaa omaan tuotantolaitokseen isolla rahamäärällä. Täytyy pohtia tai pakko pohtia, millaista potentiaalia Nokia-renkailla on sitten nousta Yhdysvalloissa omassa kokoluokassaan merkittäväksi toimijaksi. Yhtiöllähän on vahva brändi Suomessa ja näissä maissa, joissa talvi tosiaan tulee niin kuin sen pitäisi tulla, mutta mitä se Yhdysvallat sitten? No joo, Yhdysvallathan on markkinana tietysti pikkusen erilainen, mitä Pohjoismaat. Ja jos miettii sitä, miten yhtiö siellä on aikaisemmin toiminut, niin ollaan käytännössä oltu vain siellä Pohjois-Amerikan pohjoisosissa ja Kanadan puolella, eli talavirengasalueella. Mutta nyt kun Daytonin tuotantolaitos tulee, niin yhtiö pystyy valmistamaan siellä myös semmoista rengasmassaa, mikä vastaa siihen all season ja kesärenkaiden kysyntään siellä Pohjois-Amerikan eteläosissa ja sitten myös Kanadan alueelle, joissa ei ole pelkästään talvirengaskysyntää. Ja tätä kautta luonnollisesti yhtiö laajentaa omaa tuotetarjoamaansa, laajentaa sitä potentiaalista asiakaspeittoa ja sitä kautta myös liiketoimintamahdollisuuksia. Ja osittain tästä päästään myös siihen jakeludynamiikkaan, mikä yhtiöllä on aikaisemmin ollut, koska se on ollut nimenomaan sillä pohjoisosissa
niin ne jakeluyhteistyöt on ollut siellä. Ja nyt tämä laajentuminen tarjoaman kautta yhtiö pystyy solmimaan yhteistyötä, yhteistyösopimuksia jakelijoiden kanssa, jotka on nimenomaan siellä alueella, missä on paljon autoja, paljon tarvetta renkaille ja näitä all-season kesärenkaita. Ja totta kai se ei tule ilmaiseksi, siinä joutuu tekemään paljon töitä, mutta kyllä siellä potentiaalia on olemassa. Jossain määrin ehkä rönsyilevä kysymys, mutta Nokian renkaat on näissä talvirenkaissa ehdoton, tai sen talvirenkaat on yhtiölle ehdoton valttikortti, ja nyt sitten mennään yhä enemmän tänne niin kuin kesäsesongin puolelle. On menty aikaisemmin Euroopassa, ja nyt toisaalta mennään USAssa, niin kuin sanoit. Onko tämä järkevä liike? Tässä yhtiön koko kasvaa, mutta toisaalta jos se tehdään kannattavuuden kustannuksella, niin miten sä arvioit tätä? Ei sitä missään nimessä tulla tekemään täysin kannattavuutta uhraamalla. Se on tietysti selvä asia, että yhtiöllä on talvirenkaassa, tai ylipäätänsä talvirenkaassa se kateprofiili on äärettömän korkea, ja kun olet vielä siellä premium-segmentissä, niin se vielä tavallaan korostaa sitä eroa siihen kesärenkaisiin. Mutta yhtiö tulee myös kesärenkaassa ja nimenomaan siellä Pohjois-Amerikassa olemaan siellä premium-segmenteissä, niin mitä kautta silloin se kateero ei ole niin merkittävä, minkä se voisi kuvitella olevan. Totta kai se ei tule olemaan sitä samaa, mitä se on ollut aikaisemmin puhtaasti Pohjoismaissa ja Venäjällä, mutta ei se niin kuin aikaisemminkin sanoin, niin ole semmoinen, että se yhtiön kannattavuustaso laskisi niin kuin jonnekin 10% tai 15% tasolla tässä henkilöautorenkaissa. Tässä nyt tosiaan, kuten aikaisemmin todettiin, on pari vuotta ollut suhteellisen haasteellista Nokian renkaille. Osa johtuu toimintaympäristöstä ja osa tosiaan yhtiön omista investoinneista ja ehkä liiallisesta fokusoitumisesta niihin. Mitä pitäisi tapahtua, että palattaisiin niille entisille ajoille? No, voimakkaan ajuri tulee tietysti sieltä kysynnän kautta, eli kysynnän pitäisi elepyä, sen pitäisi elepyä sekä autojen kysynnässä että renkaiden kysynnässä. Ja sitä kautta, se elepyvän kysynnän kautta, niin myös ne korkeat varastotasot, mitä on Venäjällä, mitä on Keski-Euroopassa, niin lähtisi purkautumaan. Sitä kautta yhtiön sisäänmyynti helpottuisi, ja sitä kautta myös se ulosmyynti helpottuisi, mitä kautta luonnollisesti volyymit kasvaisi, sitä kautta tehokkuustaso palautus pikkuhiljaa sinne lähelle historiallista tasoa, ja sitä kautta luonnollisesti myös marginaalitasot, ne historialliset marginaalitasot tulisi pikkusen lähemmäksi, tai tulisi saavutettavimmiksi. Pitääkö tässä sijoittaa ikään kuin sitten lyödä vetoa sen puolesta, että rengasmarkkinat ja automarkkinat elpyy lähivuosina, ja sitä kautta Nokian renkaat saa sen noste? No, se on tietysti se keskeinen ajuri, niin kuin sanoinkin, mutta veonlyöminen on ehkä tietyllä tavalla aika raflaavakin termi. Jossain vaiheessa ne tulee elepymään, se on tietysti varmaa, mutta se aikaviive on tässä se iso kysymysmerkki. Nokian renkaat, yhtiöstä on puhuttu vuosia, että se saattaisi olla mielenkiintoinen yritysostokohde, ja tästä keskustelut ovat rönsynneet nyt, sanotaanko, vuoden päivät, ja osittain kurssi on rallatellut senkin takia välillä. Miksi joku isompi toimija olisi kiinnostunut tällaisesta suhteellisen pienestä suomalaisesta rengasvalmistajayhtiöstä? No, sitä kannattaa oikeastaan miettiä sitä kautta, että mitä tämmöinen isompi toimija saa, jos ne ostaa Nokian renkaat. Ja käytännössä ne keskeisimmät kulmat on se vahva talvirengasbrändi Pohjoismaissa ja Venäjällä, sitä kautta vahva markkina-asema siellä ja näitä tukevina elementteinä hyvin tehokkaat ja laajat jakelukanavat ja jakelusuhteet. Ja sitten tietysti vielä se Venäjän äärimmäisen tehokas tuotantolaitos, joka on hyvin todennäköisesti maailman tehokkaimpia rengastehtaita. Tässä yritysosto spekulaatiossa kannattaa ehkä muistaa se, että kun mietitään puhtaasti toista rengasvalmistajia, joka voisi Nokian renkaat ostaa lyhyellä tähtäimellä, koska tämä toimintaympäristö on äärimmäisen kimurantti. Siellä on ihan jokaisella toimijalla osittain näitä samoja ongelmia, osittain omia ongelmia, niin käet on käytännössä tällä hetkellä äärimmäisen täynnä. Joudutaan puhtaasti keskittymään siihen omaan puolustuspeliin ja sitä kautta mahdollisten yritysostokohteiden kartoittaminen tässäkin kokoluokassa niin on hyvin todennäköisesti melko matalalla siellä tämänhetkisessä pelikirjassa. Viimeisenä kysymyksenä osakkeen
arvostuksesta ja vähän meidän suosituksesta siinä rinnalla. Meillä oli viimeksi Nokiaren kanssa positiivinen suositus, kun kurssi liikkui siellä lähellä 18 €, ja nyt me ollaan siellä negatiivisen puolella, niin avaa ihan lyhyesti, Joonas, miksi nyt näin? No, keskeinen syy sille on oikeastaan se, että meidän näkemys toimintaympäristön vireystilasta, lievästi myös sen elpymisvauhtiin liittyvistä asioista, on osoittautunut hivenen liian optimistiseksi. Eli tätä kautta yhtiöllä tulee olemaan suurempia haasteita, mitä me kuviteltiin sillä alun perin olevan. Sitä kautta nykyiseen tulostasoon ja siihen pitemmän aikavälin arvonluontipotentiaalin realisoitumiseen liittyy suurempia kysymysmerkkejä, ja sitä kautta tuottoriskiprofiili on heikentynyt, tai ylipäätänsä kokonaisriskitaso on noussut, ja sitä kautta lyhyen tähtäimen tuottoriskikuva on heikentynyt huolimatta siitä, että ollaan tällä hetkellä suurin piirtein samalla tasolla, missä oltiin silloin, kun viimeksi käännettiin positiiviseksi. Sä kuitenkin näet, että Nokia-renkaan on pitkällä aikavälillä mielenkiintoinen sijoituskohde edelleen. Kyllä, jos yhtiön rakenteellisia kilpailuvaltteja miettii, niin ei tällä koronaviruksella ja vallittavilla toimintahaasteilla tulisi olla niitä rappauttavia vaikutuksia. Ja sitten taas, jos sitä tulospotentiaalia peilaa tähän nykyiseen arvostukseen, niin ei se ole niin kuin millään tavalla, ei poissulje sitä, että yhtiö ei olisi mielenkiintoinen sijoituskohde. Mutta tällä hetkellä ne aikaviiveet on vain niin pitkiä ja niihin liittyvät kysymysmerkit on niin massiivisia, että se ei puolla positiivisen näkemyksen ottamista. Lopetetaan tähän, Joonas. Kiitos näistä kommenteista. Nokia Renkaita voi seurata inderes.fi:ssä. Tässä vaiheessa toivotellaan kaikille hyvää viikonaloittelua. Lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.